Moro! Tänään lähdetäänkin tekemään tämmöistä kulutustestiä tällä mun Model Yllä. Eli tämähän on tämmönen isohko City Maasturi tai Crossover, painoa yli 2000 kiloa. Ja lähdetään katsomaan, että millaista rangea tällä 70 kWh akulla varustetulla autolla voisi oikeasti olettaa tämmöisessä normaalissa suomalaisessa syyskelissä. Eli nyt ulkona on tuonne 12 astetta lämmintä. Aamulla ollaan 9 jälkeen liikkeellä, 9:30 näyttää kello olevan. Ja tarkoitus on tosiaan tästä Otaniemestä lähtee ajamaan tuonne Siuntion suuntaan ja ABC Pikkalan pihalla ympäri, niin sitten samaa reittiä takaisin, eli sinne ja takaisin, ja siitä tulee tämmönen rapiat 60 kilsaa matkaa. Ajetaan 80 vakkarilla, eli 84 auton vakkarissa, autopilotilla, kaikki ilmastonit, kaikki muut päällä ja rokkivehkeet päällä. Eli ei lähdetä mitään pihistelemään asiasta, vaan ajetaan niin kuin normaali ihminen ajaisi tällä autolla. No, katsotaan millaisen kulutukseen tällä päästään. Pysy mukana. No niin, nyt on tämmönen 18 minuuttia ajoa alla ja 22 kilsaa takana, ja tämänhetkinen kulutus on 151 wattituntia kilsalla. Ja vauhtina tosiaan tämmönen 84 vakkarissa, ja körrätellään tätä tahtia nyt tommonen tovi vielä ja sitten katsellaan vähän sitä kulutusta, että mitä se tuolla 80 vauhdilla mahtaa oikein olla. No niin, nyt saavuttiin takaisin tähän lähtöpaikalle ja ajettiin tonne 67,5 kilsa lenkki, eli tästä Otaniemestä ajeltiin tonne Siuntioon ABC Pikkalan pihalle ja siinä ympäri ja takaisin tähän Otaniemeen, eli pääosin 80 aluetta, vakkaris 84 ja muutama pikku 60 ja 70 pätkä siinä taitaa olla, mutta keskinopeus oli tämmönen noin 78 kilsaa tunnissa ja kulutus tosiaan oli hämmentävän pieni, eli 139 wattituntia kilometrille. Se on tämän kokoisessa autossa, eli yli 2000 kiloa painavassa, todella isossa tila-autossa, niin se on todella alhainen kulutus. Semmoinen huomio vielä, että tässä autossa tosiaan on noin vakiovanteet, eli ne 19 tuuman vakiovanteet, mitkä tämän Model Y mukana tulee, mutta mä oon ottanut niistä ne pölykapselit pois. Eli niillä kapseleilla toi kulutus varmaan putoaisi vielä tommosen 5 pinnaa, eli jos oikeasti haluaa optimoida kulutusta tosi alhaiseksi, niin ei muuta kuin ne kapselit veke. Ja tosiaan tällaisella kulutuksella niin range on kyllä kohtalaisen hyvä, eli mulla on nyt 75 pinnaa akussa jäljellä. Ja edelleen auto sanoo, että mä pääsisin 431 kilsaa. Eli 300-400 akulla 431 kilsaa, kun tämmönen VLTP-range taitaa olla 506 tai 507 kilsaa. Eli tämmöistä 80 vauhtia tämmöisessä 12 asteen syyskelissä, niin on ihan teoriassa mahdollista päästä se VLTP-lukema kyllä ajamaan. Seuraavaksi lähdetään tekemään testiä 100 ja 120 ja katsotaan mitä niistä sitten tulee. No niin, tässä painellaan nyt tätä 100 testiä ja mittarissa tosiaan vakkarilla 105, eli tämmöstä rapia 100 mennään GPS-vauhdilla, että olisiko 102 suurin piirtein. Ja tällä hetkellä kulutus 193 wattituntia kilometriltä ja tosiaan ajetaan tuosta Espoosta Mankkalta tonne ABC Lohjan pihaan, tai siihen oikeastaan emme silloin ABC pihaan mennä, vaan siihen ramppiin ja rampista takaisin sitten Espooseen, eli tuosta tulee tänne mitähän nyt tulisi 80 kilsaa ehkä Baltia rallaa. Palataan sitten vähän, ollaan lähempänä kääntöpaikkaa, että miltä tuo kulutus näyttää. Niin, nyt päästiin tuosta kääntöpaikalle takaisinpäin kohti Espoota ja matka jatkuu edelleen 105 vakkarissa ja tällä hetkellä takana on tommonen 53 kilsaa ja kulutus 174 wattituntia kilometrille, joka on kyllä kohtuullisen alhainen kulutus tämän kokoiselle autolle, mutta katsotaan se lopullinen kulutus sitten, kun päästään tuonne pysähdyksiin Espoon päähän. No niin, Satkun lenkki on tehty ja yhteensä tuli tänne 79,6 kilsaa matkaa.
tuolla Satkun matkalla. Ja katsotaan mitä tuo kulutus tälle lenkille nyt näytti. Elikkä oho, 164 wattia kilometrillä. Täytyy sanoa, että se on kyllä oikeasti todella alhainen kulutus. Ottaa huomioon, että ajettiin kuitenkin käytännössä sitä 100 keskivauhtia koko matka. Ja noin alhaisella kulutuksella tämän kokoinen auto. Sinänsä kulutus nousi nyt tietysti siitä 80 nopeudesta, mutta se on täysin luonnollista, koska tietysti ilmanvastuus kasvaa vauhdin noustessa, joten kulutuskin kasvaa. Ja nyt sitten tähän perään lähdetään vielä kokeillaan sellainen juttu, että ajetaan tähän perään 120 lenkki. Se ei ole ihan yhtä pitkä, johtuen siitä syystä, että tässä ei ole tämmöistä sopivaa pysähdyspaikkaa, mistä voisin lähteä ja tulla takaisin niin, että olisi 120. Eli mä en voi lähteä ihan sieltä samasta paikasta, mistä mä lähdin tälle 100 lenkille, mutta ajan kuitenkin edelleen samaa tietä, eli mennään ykköstietä Turkuun päin Espoosta ja siinä Lohjan ABC:n rampissa käännän auton ympäri ja tuun takaisin tähän käytännössä Kehä kolmosen varteen huoltoaseman pihalle. Ja katsotaan, että millainen kulutus sillä 120 saadaan aikaiseksi ja sitten voidaan tuossa loppuun vielä vähän vetää yhteenvetoa siitä, että millaista rangea on odotettavissa tällä autolla noin näillä kulutuksilla. No niin, ensimmäinen 10 takana, 120 testiä ja tällä hetkellä kulutus näyttää 207 wattituntia kilometrillä, 208 näyttää nyt olevan, mutta tuo kulutus tuossa tasaantuu sitten, kun matkaa alkaa olemaan alla vähän enemmän. Tuosta nyt on 25 kilsaa siihen Lohjan ramppiin ja siitä takaisin toi samanmoinen päälle vielä. Eli tommonen 60 kilsaa tästäkin rundista nyt sitten kuitenkin loppujen lopuksi tulee kokonaismatkaa ja palataan tuohon kulutustilanteeseen, kun ollaan siellä kääntöpisteellä taas. No niin, ja taas tultiin tuosta kääntöpaikalta ja lähdetään tykittelemään takaisin lähtöpaikkaa kohti, eli sinne Kehä kolmosen varteen Teboilin pihaan. Ja 38,6 kilsaa takana ja tommonen 205 wattituntia tällä hetkellä toi kulutus tässä vaiheessa. Mutta katsotaan mikä se lopullinen kulutus on sitten, kun päästään sinne parkkipaikalle. No niin, 120 lenkkikin on nyt tehty ja totuuden hetki niin sanotusti. Eli palasin tuon lenkin jälkeen tähän lähtöpaikalle tänne Otaniemeen, eli parkkipaikalle, mistä aamulla lähdettiin näitä testejä tekemään ja tein vähän tämmöisiä kalkyylejä pohjautuen noihin eri ajoihin ja niiden numeraalisiin juttuihin. Katsotaan niitä ihan pienen hetken päästä, mutta tuon 120 lopputulema niin käsitellään se sitten vasta ihan viimeisenä. Eli mulla tässä nyt tosiaan vihko muistiinpanoja varten, eli tästä kun mä lähden vähän katsomaan, niin tosiaan ensimmäinen ajo, se 80 pätkä, niin se oli 67,5 kilsaa pitkä ja kulutus oli 139 wattituntia kilometriltä. Ja jos me siitä lähdetään kalkuleeraamaan sitten semmoista niin kuin rangea, eli se 100% range, joka on siis käytännössä siitä, että akku on täynnä ja ajetaan niin kuin tyhjään asti, eli nollaan, niin range on itse asiassa tuolla 80 ajolla ja tuolla tuloksella niin 503,5 kilsaa. Ja se on itse asiassa todella lähellä sitä VLTP-lukua, koska tämän auton VLTP-luku tosiaan oli 507 kilometriä, eli jäätiin vaan 3,5 kilsaa siitä itse alkuperäistä VLTP-rangesta tuossa 80 vauhdilla, eli se oli kyllä todella hyvä tulos. Tässä tosiaan oli 70 kilowattitunnin akku, eli toi laskema aika helppo silleen vaan, että 70 000 jaettuna tuolla 139, niin siitä saadaan toi 503,5 kilsaa suurin piirtein. Jos katsotaan kuitenkin se normaali 80 pinnan range, eli sen, että lähdetään aamulla 90 pinnan akussa ja ollaan laturilla 10 pinnan kohdilla, eli 80 pinnaa käytettävästä kapasiteetista, niin 80 ajon perusteella niin samassa oloissa niin voisi olettaa tämmöistä 402-403 kilsaa rangeksi, joka on tietysti ihan ok range kieltämättä. No sitten oli se 100 kilsan lenkki, 79,6 kilsaa ja siinä kulutus oli 164 wattituntia kilometriltä. Ja sama homma siinä, eli 100 pinnan
range on 426,8 kilsaa ja vastineeksi se 80 pinnan se ns. Tosielämän range, niin 341,4 kilsaa. Eli tarkoittaa käytännössä sitä, että 100 kilsan keskinopeutta pitäessä niin päästään 341 kilsaa ennen kuin pitää tankata. Tai pysähtyä lataamaan, siis tietysti sähköautohan ei tankata. Ja 341 kilsaa 100 kilsan keskinopeutta tarkoittaa kuitenkin lähemmäs 4 tuntia autossa istumista. Ja se on oikeasti tosi pitkä aika ilman taukoa istumatta. Eli range riittää kyllä aivan varmasti, siitä ei ole mitään ongelmaa. No sitten se viimeinen ajo, eli tämä ihan mikä ajettiin äsken, 120 kilsaa oli määritteenä. Ja sellainen huomio vielä muuten, että mä ajoin nämä kaikki ajot niin, että nämä on oikeasti reilu 120 kilsaa GPS-nopeutta. Eli vakkari oli +5%, ja eli 120 ajossa niin vakkari oli noin 125. Eli siinä lopputulemana kulutuksena olikin sitten 197 wattituntia kilometriltä. Eli alle 200 wattituntia kilometriä kohden, kun vauhtia on 125 mittarin mukaan, eli 122-123 GPS-vauhtia. Ja se range sillä 100 pinnan akulla niin on 355,3 kilometriä ja 80 pinnan akulla 284. Eli käytännössä moottorivauhtiakin pystyy ajamaan tuommoiset 280 kilometriä, joka tarkoittaa siis sitä, että sä voit istua autossa reilusti yli 2 tuntia tuolla vauhdilla ilman tarvetta lataukselle. Ja näillä numeroilla oikeasti voidaan todeta, että lähes kelissä kuin kelissä, niin tällä autolla kyllä pääsee se noin 300 kilometriä. Koska toi 120 kilsaa tunnissa on tietysti kesänopeusrajoituksena. Ja sitten jos ajatellaan, että talvella kun on kylmää, niin tietysti se kompensoi se, että nopeusrajoitukset on alempia. Niin voisin sanoa, että 250-300 kilometriä kyllä tällä autolla pitäisi päästä kelissä kuin kelissä. Eli varsin etenemiskykyinen auto kyllä kaikkinensa. Ja sellainen homma vielä muuten tähän loppuun, että mä laitan tuohon alle suosittelulinkin. Eli jos sä oot nyt tämän videon perusteella päätymässä esimerkiksi vaikka Tesla Model Y:hyn tai mihin tahansa muuhun Teslan malliin, niin käydä tuota linkkiä tilatessasi, koska sen linkin ansiosta sekä sinä että minä kumpikin saamme 1500 kilometriä ilmaisia supercharger latauksia. Ja se ei kuitenkaan maksa sulle mitään ja hyödyttää sekä sua että mua. Jos jotain kysymyksiä tuli tästä varsin epätieteellisestä rangetestistä, niin laita tuohon kommenttia alle, niin palaillaan niihin. Ei muuta kuin moro!